kaikki, mä oon Peppa. Tossa on mun vanhemmat Jaakko ja Milka, ja tossa tönöttää mun pikkueli Eka. Ja tossa on meidän rakas karvamöllikkö Taateli, jolla on aina nälkä, niin kuin isälläkin. Eikö sun pitänyt laittaa se kännykkä pois? Eikö sun pitänyt laittaa niitä leipiä vatsalaukun sijaan eväslaukkuun? Peppa, laita nyt puhelin jo pois. Joo. Laadun tarkkailua. Ei apua! Mun IG:ssä on jotain ihmekuvia, sieltä on lähetetty ihmeviestejä. Näytäs. Ei herra jestas. Herra jetta. Apua, mitä mä teen? Onko sulla vahva salasana käytössä? On. YKK-neviikuu. YKK-neviikuu. Ei, se ei ole vahva salasana. Päinvastoin. Kannattaa käyttää aina monimutkaisia salasanoja. Mielellään salasanaa, joka muodostuu kahdesta eri sanasta. Voit käyttää isoja ja pieniä kirjaimia ja voit myös lisätä numeroita mukaan. Mulla on salasanana ekan syntymäpäivä ja joka paikassa sama. Hyvin on toiminut. No niin, tietysti. Oman tai lapsen syntymäpäivä ei ole suositeltava salasana. Ei kannata myöskään käyttää samaa salasanaa useampaan eri paikkaan. Sinä olet, Peppa, joutunut identiteettivarkauden uhriksi. Joku on päässyt kirjautumaan sometilillesi ja esiintyy nyt sinuna. Suosittelen vaihtamaan salasanan välittömästi ja valitsemaan kirjaa ulos muilta laitteilta -kohdan. Kannattaa vaihtaa salasana myös muihin palveluihin, varsinkin jos käytät tuota samaa salasanaa. Kaikenlaista. No tiedät sä nyt mitä tehdä? Joo, hyvä. Nyt niitä leipiä sinne eväskoriin niin kuin olisi jo. Meidän pitäisi olla jo tien päällä. Juu. Onko sulla kaikki pakattuna? Joo. No sitten vaan kaikki autoon. Mars. Mars. Tuliko sieltä hotellista mitään vahvistusviestiä? Ai mistä hotellista? Et ole tosissas. Mähän forwardoin sulle sen mailin ja sä lupasit hoitaa. Aa, niin kuin mä luulin, että sinä. Minkä mailin? Saatiin mailitse tosi hyvä tarjous, johon isäs piti tarttua. Noniin, tässä. Luksusviitti, -80% ja ihan Kärpäsniemen vieressä. Kärpäsniemen! Sä oot niin pieni, et edes pääse kunnon laitteisiin. Mä meen turbotornadoon ainakin 100 kertaa. Saitko varattua? Hetki. Voi rähmän. Voi lähmä. Kiitos. Taateli! Milka on taitava korvan takaa rapsuttaja, mutta hyvin sinisilmäinen online-shoppailija. Verkko-ostoksia tehdessäsi mietit tarkkaan, kenelle annat henkilökohtaisia tietojasi. Luotettavankin näköisen sivuston taustalla saattaa olla huijaus, jonka tarkoituksena on vain haalia tietojasi. Ennen vanhaan soitettiin ihmisille, eikä aina vaan näpytelty kaikkea. No pitäisikö sun soittaa sinne hotelliin, eikä vaan jaapattaa? Et soita ajaessa. Mä voin soittaa, mutta ennen kuin olen saanut aamiaista. Joo, leipä maistuisi. Muakin alkaa jo vähän huikoa. Annatko Peppa sieltä takaa sen eväskorin? Siinä. Kiitos. Mitä? Tyhjä! Taateli! Noni, nyt meillä ei ole sitten mitään matkaeväitä. Menee ikuisuus, jos pysähdytään JPC:lle jonottamaan ruokaa. Mä voin tilata ruuat valmiiksi 0,5 voltista. Mitä te haluatte? Puoli mistä? 0,5 voltista. Se on appi, josta voi tilata ruokaa. Mitä? Mun tililtä on ostettu ihan hirveitä määriä ruokaa 0,5 voltista. Lisäksi täällä on jotain muitakin ihmeostoksia. Tiedät sä, Peppa, tästä jotain? En. Oletko sä, Peppa, käytellyt mun korttia? No en! Et missään muissa appseissa tai saiteilla? En varmana ole! Onko kukaan sun kavereista käyttänyt tai lainannut sun puhelinta? Ei. Aamu tuli lainas sitä kerran, kun sillä oli akku loppu ja Jenspa lainas kerran. Tän on ehkä 2, ja sit meidän luokan Toivo, ja sit 1 pötkis. Entä oliko sulla pankkitunnukset tallennettuna johonkin puhelimen muistiin? Ei. Ne oli siellä appissa ja oli ne mulla muistiinpanois varuiksi. Jos se sentään. Nyt on Peppa käynyt niin, että joku on vienyt äitisi luottokorttitiedot ja mahdollisesti jakanut niitä eteenpäin. Puhelimessa kannattaa aina pitää vahva pääsykoodi ja katsoa tarkkaan, kenelle puhelinta on lainaa.
Pankkikortin tietoja tai pankkitunnuksia ei kannata tallentaa puhelimen muistiinpanoihin, mistä niihin on helppo päästä käsiksi. Voi Peppa, ei se mun vika oo. En mä voinut tietää. Nyt tulee kuolettaa kortti välittömästi soittamalla pankkiin. Ja tämä tulee tuhota. Nam. Kybervarkaus. Mikä ihana tikusi. Ajetaan nyt sitten suosiolla sinne JPC:lle syömään. Joo, minä soitan meille sen hotellin heti kun pääsen pois ratin takaa. Ja kun olen saanut jotain pientä purtavaa. Noniin, paikka. Taateli odottaa kiltisti. Et viittis puhua noin muiden koirien kuullen. Sä nolaat mut taas. Ai niin, anteeksi. No me tullaan ihan just takaisin. Ihan just. Just. Ei niitä tohdi jättää vartioimatta. Ties mitä saavat taas päähänsä. Sori, mulla on toi 5G tökkinyt. Ei, kun mä oon nyt JPC:ssä. Täällä on ilmanen wifi. Niin. Tarviiko niitä selfieitä kaiken aikaa räpsiä? En mä ota selfie. Silloin kun minä olin nuori, kuvia otettiin vain kun oli jotain erityistä tekeillään. Silloin kun isä oli nuori, kamera ei ollut vielä keksitty. Mihin me jäätiin? Niin, mulla on ollut ihan hirveä ikävä sua. Ostarien ja kahviloiden avoimet verkot saattavat olla houkutteleva ratkaisu. Avoimiin verkkoihin liityttäessä piilee kuitenkin vaara, että paikalla saattaa olla joku, joka kalastelee puhelimestasi tietoja. Taitava hakkeri saa puhelimen tiedot käyttöönsä kädenkäänteessä. Juu, kyllä. 4 hengen huone. No kiva. Ai, juu, toki, odotas. 4. 7, 3, 5, 2, 8, 1, 4, 9, 5, 5, 7, 4, 1, 4. Juu, hienoa. Kiitos, hei. Pankkikortin tunnuksia ei kannata luetella puhelimitse kenelle tahansa. Eikä varsinkaan niin, että joku saattaa kuulla. Tiedot voivat päätyä helposti väärin käsiin. Voi voi. Täällä se taateli odottaakin kiltisti. Hyvä poika. Kuinka se ihmiselo sujui siellä ketjusyöttelän syövereissä? Noni, nyt mennään. Adios. Au revoir. Eli moro. Varattua sen hotellin. Kyllä vaan. Vähän oli tyyris, mutta muuta ei ollut vapaana. No pääasia, että löytyi. Mihin hotelliin me mennään? Hotellihuojennus. Sääskisalmessa. Ah, kuulostaa lähinnä WC:ltä. Ja eiks Sääskisalmi ole tosi kaukana Kärpäsniemestä? Kärpäsniemeen! Se on kuule 3,5-tähden hotelli, eikä mikään ulkohuussi. Ja ei sieltä ole kuin kiven heitto Kärpäsniemeen. Morjesta päivää. Meillä oli varaus. Löytyy nimellä Möttönen. Ei löydy mitään sillä nimellä. Että mitä? No varmasti löytyy. Tietokone sanoo ei. No johan nyt. Juuri puhelimessa varasin. No näytä se numero. Juu, ei oo meidän. Mitä inputtia? Mistä löysit numeron? No tämän hotellin sivuilta. Näytäs. Hotellihuojennus.org. Meillä on vaan .fi. Oi akko. Tämä on se huijaussivusto. Tietoturvavarkaat tekevät toisinaan taitavia väärennössivuja, joiden avulla ne kalastelevat tietoja. Sivusto saattaa näyttää liki identtiseltä oikeaan verrattuna. Jaakko on nyt soittanut luottokortinsa tiedot suoraan varkaille. Mitä? Annas tänne se! Ei voi olla totta. Kaikki tietääkin, mitä tehdä nyt. Soita pankkiin ja kuoleta kortti. Ja eikö sun pitänyt tehdä sama homma? Niin juu, kyllä. Rankka reissu. Ja se on nyt sitten kuoletettu se kortti. No hyvä. Tai
ei oikeastaan. Meillä jää nyt huone saamatta. Käteiset riittää joko Kärpäsniemeen tai hotellihuoneeseen. Ja Kärpäsniemi on lapsille luvattu. Kärpäsniemeen, Kärpäsniemeen! Mites? Joko sulla on ajokortti? Just alkukesästä sain. Ihan Amme! Eka kylpyvuoro varattu mulle! Illalla sitten. Nyt mennään sinne Kärpäsniemeen. Kärpäsniemeen, Kärpäsniemeen! En kyllä vieläkään ymmärrä, miten me saatiin tämä huone. No se vastaanoton hemmo sanoi, että kaikki on hoidettu. Kyllä se meikäläinen sittenkin vaan osaa. No, oli miten oli. Nyt jätetään kimpsut ja kampsut tänne ja sännätään Kärpäsniemeen vielä kun ehditään. Kärpäsniemeen, Kärpäsniemeen! Menkää te edeltä. Mun pitää vielä laittaa nopsaan yksi työmeili. Onkohan täällä avointa wifiä? Ei mene kauan, odottakaa autossa. Niin missä autossa? No meidän autossa tietenkin. Tiedätkö sinä tästä jotakin? Kärpäsniemihän on ihan kivenheiton päässä. Mitä opimme tänään? Kyberturvallisuus on vähän kuten liikenneturvallisuuskin. Katso ensin vasemmalle, sitten oikealle ja sitten vielä kerran vasemmalle. Kuten liikenteessä, myös tietoliikenteessä tulee olla aina valppaana. Liiallisen panikointiin ja pelkoa ei ole syytä, mutta sopiva varovaisuus ja niin, järjen käyttö, se kannattaa aina. Liika sinisilmäisyys, ei. Ensi lomalla mennään sitten jonnekin muualle kuin Kärpäsniemeen. Kärpäsniemeen, Kärpäsniemeen!